fuck you, you know. Antero Tanunen, keskiyöllä. Antero Tanunen, keskiyöllä. No, eikö mennä? Mennään vaan. No niin, Antero Tanunen, keskiyöllä. Täällä teillä tänään on mahtava show. Niin kuin aina. Miljoonat ihmiset siellä katsovat tätä. Joo. Näin. Saadaan show käyntiin. Meillä on tänään upeita vieraita. Bändi, kaksisarvinen, yksisarvinen, miehiä, ei naisia ja paljon muuta mukavaa, jännittävää. Ei muuta kuin kaksisarvinen, yksisarvinen ja vierana sieltä meille saapuu Herra Sarvi. Näis mä vittu kuvassa, Tanhunen, hei. Joo, sä oot Sarvi nyt kuvassa. En tiedä mistä sä siihen ilmestyt, mutta olen kiitollinen siitä, että tuli. No hei, mutta teillä on hyvä tarina. Kerros vähän tästä, tästä teidän bändin nimestä. Siinä oli kumminkin semmoista jotain hohtoa. Kaksisarvinen ja yksisarvinen. No vittu, minä keksinyt. Tiedän edes mistä se tuli. Yhtäkkiä mä olin sen rumpujen takana ja vittu joku saatana sarvikuono heilu ympäriinsä. No mutta ei mennä siihen. Sarvi. Siinä oli, teillä oli tää Bruce Dickinson oli laulajana. Eikö se ollut aika loistava löytö? Miten te saitte sen mukaan siihen teidän bändiin? Häh? Mä toivon, että se kuolee sinne vittu Englantiin, saatana. Koko ajan. Tää koko homma jäi niinku tikku paskaa vittu. Kilistelläänkö sille? Ei kilistele mitään vittu. No. Se oli semmonen juttu Sarvella. Mullakin on ollut vähän surullinen lapsuus ja tolleen noin, että...